Tervetuloa Mitä nämä tiedät podcastin osa on vararehtori, pedagoginen johtaja Raija Näppä. Kiitos. Miten sulla on mennyt tämä päivä? No, on ollut aika hektistä ja ihana pysähtyä tähän sun kanssa juttelemaan mun lempimieliaiheesta, mille mun sydän ja mieli sykkii. Ihana, että oot täällä. Kun käsikirjoitettiin tätä meidän uutta podcastia, niin mulla nousi mieleen semmoinen, että mä haluaisin kutsua sut tänne puhumaan, kuten äsken sanoit, jostain sulle tosi tärkeästä, eli pedagogiikasta. Mä en ole itse kasvatustieteilijä ja mä en ole koskaan opiskellut kasvatustieteitä, niin tämmöinen pedagogiikka on mullekin itselle aika vieras asia. Niin ajattelen, että selvitetään nyt vähän yhdessä, että mitä se pedagogiikka oikein on ja mitä se osaossa oikeastaan niin kuin tarkoittaa. Sun tittelihän oli siis ennen vararehtori, mutta nyt siihen loppuun lätkästiin tommonen pedagoginen johtajatitteli, niin mistä tämmöinen moinen muutos ja mitä se kertoo sun työn sisällöstä? No niin, eli se pedagogiikka-sana on aika iso sana, eli se pitää oikeastaan, jos sillä on käytännönläheisesti, niin kuin mä tykkään aina asioita käsitellä, niin sitä voisi ehkä määritellä sillä tavalla, että se tarkoittaa tavoitteellista tietoon pohjautuvaa toimintaa siellä opetuksessa ja myös kasvatuksessa. Eli se on kaikkea sitä meidän arjen valintoja ja arjen tekoja, mitä me tehdään siellä, kun me ollaan tekemisissä opiskelijoiden ja meidän tapauksessa myös työelämän kanssa. Eli mä voisin sanoa, että osaossa se tarkoittaa kaikkea sitä tekemistä, mitä me tehdään, että me mahdollistetaan meidän opiskelijoille heidän osaamisen, hankkimisen, oppimisen työelämälle. Se tarkoittaa sitä, että me ollaan mukana kehittämässä heidän kanssaan sitä työelämää. Ja sitten mä ajattelen, että kun se meidän opiskelija valmistuu, niin hän valmistuu hyvinvoimana ja ylpeänä amislaisena. No sä oot siis pedagoginen johtaja, eli sun alla on työskentelee paljon ihmisiä, tai sun rinnalla työskentelee paljon ihmisiä, jotka tekee tätä pedagogista työtä, niin millaista työtä sinä käytännössä sitten näiden meidän henkilökunnan jäsenten kanssa teet pedagogiikkaan liittyen? Joo, hyvä kysymys. Mä näen, että mun tehtävä on mahdollistaa yhdessä meidän opetus- ja ohjaushenkilöstön, meidän opiskelijapalveluiden, meidän kaikkien, jotka liittyy osaossa, tukipalvelut, viestintä, kaikkien kanssa sitä, että meidän henkilökunnalla on hyvä tehdä töitä, että pystyisi tekemään laadukasta työtä, että meidän opiskelijat saa sitä, mitä ne on tullut meiltä hakemaan, meidän kumppanit saa sitä, mitä ne on tullut meiltä hakemaan. Eli mä pitäisin sen, ne mahdollisuudet niin kuin hyvänä. Ja sitten se tarkoittaa arjessa joskus niitä viranhaltijapäätöksiä, joskus niitä linjauksia, huolehtimista siitä, että meillä mennään lakien, asetusten, meidän omien toimintaohjeiden mukaan. Eli se on hyvin, hyvin arkista ja samalla tosi hienoa ja tosi iso juttu. Ja mä myös näen, että mun tärkeä tehtävä on kuunnella. Se tärkein tehtävä on kuunnella meidän ihmisiä, meidän opiskelijoita, asiantuntijoita ja myös sitten siellä meidän talon ulkopuolella seurata, ennakoida ja pitää niin kuin jotenkin tämän ammatillisen koulutuksen ja tämän meidän osa on niin kuin puolta. Että me niin kuin kerrotaan se ylpeästi, mitä me tehdään yhdessä täällä. Ja se on tosiaan, tämä on semmoista yhdessä tekemistä. Mä puhun hillain hienosti, että se on semmoista niin kuin yhteisön ja me ollaan semmoinen niin kuin sosiaalinen identiteettiosa, tämä meidän koko iso yli 900 ihmisen tiimi, niin sen viemistä eteenpäin tällä pedagogiikassa. Eli yksi ihminen ei voi sitä pedagogiikkaa niin kuin henkiin puhaltaa, vaan se on tiimityötä. Mä ajattelen itse tälleen hyvin maallikkona, kun lähestyn tätä asiaa, että ihmiset varmaan mieltää sen pedagogiikka-sana, että se liittyy just opetukseen ja oppimiseen ja koulutukseen. Mutta se on ehkä vähän semmoinen epämääräinen, vähän pelottavaakin termi. Mutta mitä sun mielestä vaikka meidän opiskelijoiden tai vaikka meidän opiskelijoiden huoltajien pitää sitä pedagogiikasta, niin kuin, mikä on siinä se tavallaan ydinjuttu? Musta ydinjuttu, mikä kaikkeen pitää niin kuin tavallaan ymmärtää ja myös niin kuin haastaa meitä niin kuin oppilaitoksia, organisaatioita, ihan sitten niitä yksittäisiä tekijöitä, koska sen pitää todella olla sitä, mitä me arjessa tehdään, että me mahdollistetaan, että voi oppia ja hankkia osaamista. Eli se on niitä tekoja, se voi olla joku, niin kuin me puhutaan vaikka jostakin didaktisesta jutusta, eli miten me opetamme tai miten se oppimisprosessi etenee. Ja mitä ne on ne opiskelijan yksilölliset valmiudet ja tavallaan se potentiaali.
niin se on kaikkea sitä ihan arkista tekemistä. Joskus se on sitä lukemaan, laskemaan, kirjoittamaan, tiedonhankintaan liittyviä asioita. Eli se on loppupeleissä hyvin, puhutaan tosi perusasioista, tärkeistä asioista, mutta perusasioista. Kyllä. Kun etin tämmöisiä konkreettisia esimerkkejä liittyen tähän pedagogiikkaan, kun yritin itsekin sitä hahmottaa, niin törmäsin tähän opetuksen digitalisoitumisen keskusteluun. Ja se on käynyt viime aikoina aika kuumana ihan mediassakin. Ruotsissa olen puhuttu siitä, että haluttaisiin mennä vähän niin kuin takaisinpäin digitalisaatiossa, että ehkä se äärimmilleen digitalisoitu pedagogiikka ei sittenkään ole se paras ratkaisu, mutta myös sitten osassa meillä suunnitellaan esimerkiksi nyt valtavaa hanketta uutta kampusta. Ja nämä digitaaliset ratkaisuthan tietenkin liittyy siihen tosi isosti. Ja meidän pedagogisessa suunnitelmassa, jonka lukasin tätä varten, niin siinäkin sanotaan, että digitaalisilla ratkaisuilla on merkittävä vaikutus oppimisympäristöjen kehittämisessä pedagogisten menetelmien rinnalla. Niin mikä tämä pedan ja digin suhde on ja kulkeeko ne käsi kädessä ja mitä itse ajattelet tästä keskustelusta? Ihan siis jälleen kerran ihan älyttömän tärkeä asia, että otat se esille. Ja mä oon välissä niinkö vähän turhautunut, välissä mä oon vähän surullinen ja välissä mä oon kauhean innostunutkin, mutta pääasiat asiasta keskustellaan, koska se mikä mua tässä keskustelussa ehkä eniten surettaa niin siellä mediassa kuin ehkä meidän talonkin sisällä, että me herkästi niinkö asetetaan vastakkain jotenkin se digi ja peda. Aivan. Ja se on ihan, musta se ei ole niin kuin tätä päivää. Sitä joko pidetään jonakin ihmeellisenä ratkaisijana tai toisaalta pidetään semmoisena valtavana niin kuin uhkana ja sitä pelätään. Ihmisen kohtaaminen, sen potentiaalin näkeminen ja se oppiminen, osaaminen ja ihan se opettaminenkin on aina ja tulee olemaan se juttu. Ja tulee olemaan aina se juttu sivistys. Koska sitten kun kaikki tiedot niin kuin loppuu, niin sivistys jää. Ja siihen meillä on erilaisia välineitä. Ja tämä digi ja peda, ne kulkee koko ajan yhdessä. Ja mä ajattelen sillä, että se digi monesti ajatellaan kauhean kapeasti joksikin vaikka verkkokurssiksi, että se on joko tai, että meillä on kaikki on siellä verkossa. Ja me ei uskalleta niin kuin katsoa sitä semmoisena niin kuin mahdollisuutena. Se tuo meille oppimisympäristöön tosi hienoja mahdollisuuksia. Otetaan vaikka esimerkiksi semmoinen asia, että vaikka motokuski tai vaikka meidän rekkakuski, jos tämmöisiä sanoja saa käyttää. Niin jos hän harjoittelee sillä rekalla tai motolla, joka on tosi, niin kuin voi olla aika jännittävä ja pelottavakin, jos ei ole vaikka koneista hirveästi kokemusta ja vaikka olisikin. Mutta sitten kun saa vaikka sillä simulaattorilla harjoitella ja hakea niitä toistoja, ja sitten kun sä hyppäät sen oikean vempaimen niin kuin rattiin, niin sulla on jo tullut semmoista perusvarmuutta. Eli se on tämmöisiäkin asioita. Tai se, että kun meillä on vaikka joku auto siellä korjauksessa tai maalauksessa, niin meillä on siellä sitten tämmöistä mahdollisuutta vaikka näyttää sille niille muille opiskelijoille, jotka ei pääse ihan siihen käsiin niin kuin koskemaan, niin voi katsoa vaikka sieltä omalta näytöltä, että mitä siellä tapahtuu kyllä. Omaan tahtiin. Eli se antaa niin kuin valtavasti mahdollisuuksia, mutta se ei ole joko tai, vaan se on sekä että. Ja ammatillisen koulutuksen pitää pitää huolta siitä, että me saadaan tehdä asioita niin kuin käsillä, mutta leikataanko me sitä virtuaalisesti sitä lihaa vai leikataanko me sitä oikein, niin niille voi olla oma aika ja paikka. Mutta se on niin kuin minusta tärkeää, että me ei pelätä sitä, me otetaan haltuun ja me ollaan etunenässä menossa. Ja sitten mikä tärkeää, että me myös mahdollistetaan sitä ohjausta sen digin kautta, että se ei ole myöskään pelkästään jotenkin se oppiminen tai opettaminen tai osaamisen hankkiminen, vaan siellä on valtavasti niin kuin mahdollisuuksia. Ja niin kuin joku leikillisesti sanonut, että meillä tuntuu kännykkä olevan niin kuin elämän käyttöliittymä. Niin se on vähän. ehkä mä ajattelisin sillä tavalla, että se, että me pantaisiin ne piiloon eikä niitä saisi käyttää, niin otetaan ne semmoiseen niin kuin tavoitteelliseen käyttöön, niille oma aika ja paikka. Se on ihan totta. Ja varmaan mekin voidaan tehdä enemmän töitä sen eteen, että me selitetään ulospäin ja aukista, että millä tavalla se digitalisaatio meillä näkyy, miten se meitä auttaa. Vaikka itsekin on tällä hetkellä autokoulussa, niin siihen kuuluu nykyään näitä simulaattoritunteja, eli saa ihan rauhassa siellä autokoulun turvissa ajaa, niin kuin itsekin ajanut metsään simulaattoriautolla, mutta siinä ei tapahtunut sitten mitään vahinkoa, koska se oli ihan siinä alkuvaiheessa, niin tuohan voi olla myös pedagogisesti aika kiva tavallaan sisäajo esimerkiksi opintoihin, että ei heti tarvitse mennä sinne niin sanotusti syvään päätyyn. Kyllä, aivan ehdottomasti.
Ja se antaa niin kuin semmoisia mahdollisuuksia, joita meidän täytyy olla siellä aalloharjalla niin kuin menossa, koska se on niin kuin totuus, että tämä maailma muuttuu ja niin kuin pirstaloituu. Ja meistä tuskin kukaan haluaisi kuitenkaan palata siihen aikaan, kun meillä ei ollut näitä digitaalisia mahdollisuuksia. Mutta pitää aina muistaa, että kun me puhuttiin siitä, että mitä se pedagogiikka on, niin aina pitää muistaa, että se pitää ottaa haltuun. Ja myöskin meidän opettajien, ohjaajien, meidän koko henkilöstön pitää ottaa se haltuun. Että ne myös jotenkin aika helposti ajatellaan, että jotenkin niin kuin meidän, erityisesti kun puhutaan meidän nuorista, ja me puhutaan heistä diginatiivina, ja se on ihan totta, että he on tosi taitavia. Ja mä aina sanonkin, että voiko itse ollut noin viksu silloin nuorena, kun nämä nykyään nuoret on, niin maailma olisi paljon parempi paikka. Mutta meidän täytyy myöskin uskaltaa niin kuin ajatella sillä tavalla, että se, millä tavalla digia vaikka meidän opiskelijat käyttää, niin he tarvitsevat sitä oikeasti sitä meidän opettajan ohjauksen ammattilaisen, arvioinnin ammattilaisen tukea siihen, miten sitä käytetään nimenomaan siihen tietoon perustumaan tavoitteelliseen arjen oppimiseen ja osaamisen hankkimiseen. Joo, tästä taas on aihe, mistä olisi kiinnostava keskustella vielä lisää, mutta on pakko kysyä, nyt saa vuolaasti kehua. Mikä sun mielestä meillä osassa on pedagogiikan saralla ja näkökulmasta, mikä menee erityisen hyvin tällä hetkellä? Joo, tämä on oikeasti, niin kuin mä sanon tämän sydämestä, tämä on niin kuin helppoa. Meillä on ensinnäkin se, mikä meillä on kaikista se niin kuin arvokka ja tärkeä, meillä on opiskelijoita, meillä on hakijoita, me ollaan Suomen vetovoimasi yhteyshaussa. Niin kuin koulut. Se on aika kova juttu. Se on tosi kova juttu. Ja vaikka me tiedetään, että meidän niin kuin, nuorten määrä esimerkiksi niin kuin laskee, niin siitä huolimatta meillä kuitenkin on niitä hakijoita. Meillä on myös niitä aikuisia, joita halutaan ja tarvitaan niin kuin kouluttaa. Meillä on hirmu hyvät niin kuin yhteydet työelämään ja yritysmaailmaan. Me ollaan niin kuin haluttu kumppani. Niin tämä on semmoinen niin kuin perusta, mihin on pystytään lähteen sitten tekemään sitä, mikä on se mun toinen, mitä mä ajattelen niin kuin tärkeä asia, se, että meillä on ohjaus, opetushenkilöstö, koko meidän niin kuin opiskelijapalvelut, meidän tukipalvelut, meillä on osaavaa porukkaa, me saadaan niin kuin osaavaa porukkaa tekemään, joilla on se substanssiosaamisen niin kuin lisäksi, niin kuin kun mä kierrän ja haluan olla siellä arjessakin mahdollisimman niin kuin hyvin mukana, ja aina kun mä pääsen, niin mä tapaan henkilöitä, jotka on kiinnostuneita siitä omasta työstään. Eli ne haluaa keskustella, ne haluaa haastaa mua, että hei, miksi sä oot tehnyt tämmöisen linjauksen, tai onko tämä järkevä? Ja siitä mä oon niinku erityisen iloinen, että me niinku keskustellaan, että mitä me halutaan, että se meidän pedagogiikka ja tekeminen osaossa on. Niin tämä on niinku semmoinen niin kaksi kovaa asiaa, mitkä on meidän niinku kehumisen arvoisia asioita. Sitten myöskin se, mitä sanoin, että meillä on meidän kehittämistoiminta, ja siihen mä luen mukaan isona osana meidän hanketoiminnan, että meillä on niinkö tekemistä, jota me tarkastellaan, kehitetään, mitataan, arvioidaan, ja meillä on siihen osaajat. Mutta että se on myöskin sitä, mitä me tehdään siinä opiskelijan ja sen opetusohjaushenkilöstön kanssa ihan siinä vuorovaikutustilanteessa, niin ne on semmoisia, mistä mä voisinkin hoivaa kuinka kauan. Vaikka meillä on tiukentuvat resurssit ja joskus me mietitään, että me ollaan iso osa, onko meidän pedagogiset toimintamallit, onko ne erilaisia, onko ne samanlaisia, pitäisikö niitä olla. Niin totuus on kuitenkin se, että kun me ollaan iso toimija, niin me myös kestetään niitä toimintaympäristöstä tulevia iskuja paremmin. Eli mä ajattelin, että meillä on semmoiset isot hartiat, millä me voidaan tehdä sitä työtä ja myöskin tehdä niin kuin näkyväksi. Eli tässä niin kuin ainakin muutama voisin kehua osaa vaikka kuinka kauan, mutta nämä me voitaisiin istua tässä kehumassa osaa vaikka kuinka kauan, mutta toivottavasti tämä sun viesti tavoittaa mahdollisimmat monet meidän henkilökunnasta, ja uskon kyllä, että se viesti ja palaute menee siellä arjessakin perille heille. Tähän loppuun mä haluaisin kysyä hyvin tämmöisen napakan kysymyksen. Jos sun pitäisi olla kolme adjektiivia, että miten näet osaan pedagogiikan tulevaisuuden, niin mitkä ne adjektiivit olisi? Kyvykkyyksien johtaminen laadukkaasti, rohkeus ja positiivinen usko tulevaan. Näihin adjektiiviin on tosi hyvä lopettaa meidän jakso. Kiitos Raija, kun tulit Mitä nää tiedät? -podcastin vieraksi. Kiitos, täällä oli
tosi ihana olla ja toivottavasti näitä tulee lukuisia, koska mä luulen, että meillä on paljon ylpeitä ihmisiä, jotka haluaisi tulla kertomaan, että muutkin tietää, mitä me tehdään. Kyllä, kyllä. Kiitos. Yes, kiitos.